sitten niitä hyviä viinejä. Tänne on hyvä tulla kaveriporukan kanssa esimerkiksi tai oman pullan kanssa. Tilata monta eri tapasta vähän kunkin maun mukaan ja sitten kaikki saa oman pienen lautasensa ja siitä voidaan sitten jakaa. Jokaiselle saa ottaa niin paljon kuin itse haluaa ja se on vähän sitä tapaskulttuuria. Paljon ruokaa keskelle pöytää ja siitä sitten jaetaan omalle pikkulautaselle. Meillä Pinchossa tehdään kaikki kastikkeet ja marinaarit ihan alusta asti itse ja se myöskin maistaa. Tervetuloa Pinchoon nauttimaan espanjalaisia herkkuja suomalaiseen makuun.